Nyt kun mennään? Joo. 100. Onpa lempeä. Vasen loiva. 100. Nypyltä vasen K. Ja oikee täys. 8. Vasen eri pidä. Ja pitkä oikee loiva. Lopussa yli pienen. 3. Nyppy 1 oikee K. Eli nyppy 1 oikee puolitikka oikee K. 8. Pitkä nyppy täys. 7. Puolitikka vasen M lopussa yli. 220. Pikkunyppy 8, vasen helppo pidä. 5. Lyhyt oikee loiva, sumppu yli. 6. Nypyltä sido, oikee loiva pidä. 110. Jarru. Lyhyt vasen heti, lyhyt oikee koon sumppu. Ja puolipitkä vasen loiva. 8. Lyhyt vasen eri, 4. Lyhyt vasen, heti oikee, helppo, 140. Oikee, K, älä. Eli tuolta oikee, K, älä, 5, puoli pitkä vasen, plus. Ja oikee, eri, lopussa yli. Eli oikee, eri, lopussa yli, 6, vasen täys. 100. Nyppy oikea laita 2, lyhyt vasen 3, nypyltä puoli pitkä oikee eri. 4, puoli pitkä vasen eri, 151. Oikee M7, lyhyt vasen loiva. Eli lyhyt vasen loiva ja oikee täys 100. Maja pikkunyppy 280. Lyhyt oikee M, 150. Vasen eri pidä, sumppu, 6, puolipitkä, vasen eri, 8. Oikee plus yli, eli oikee plus yli ja vasen K, lopussa yli pienen, 100. Pikkunyppy, 201. Puolipitkä vasen loiva, 2 osaa, tarkasti. Ja nypyltä lyhyt oikee loiva mene. Lyhyt oikee loiva mene, 100. Vasen helppo, heti lyhyt oikee 3. Huomio, vasen loiva yli, jarru. Jatkuu 3 pitkä vasen M, sori. 3, lyhyt oikee F yli. 5, lyhyt 2, oikee nopea yli pidä. Ja puolipitkä vasen K, 6. Eli puolipitkä vasen K, 6, oikee plus pidä, ja vasen K, 8, lyhyt oikee eri yli, ja vasen loiva yli. Menee! Se oli hieno sladi loppu. Tuo yritä kädet kääntelee tätä.